Onko sulle koskaan käynyt niin, että kun joku soittaa sulle, sä katsot puhelintas ja siinä lukeekin, että hetkoneen, mä soitan itselleni, mitä ihmettä. No on tai ei käynyt, joka tapauksessa tää voi olla yksi rikollisten huijauskeino. Ja tänään taas tsekataankin keinoja, millä rikolliset koittaa huijata meitä tavallisia maan matosia. Ja hei, jos et ole rikollinen, droppaa tähän videon tykkäys sen merkiksi. Ja tilaa myös kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Mut pidemmittä puheitta kuitenkin mennään itse asiaan, eli totta kai kuuloke, kuten aina, vain toiseen korvaan ja itse video, joka on Brightside-kanavalta jälleen kerran ylläri lähteepi pyörimään sitten tästä. If your own phone number calls you, don't pick up. You know, scammers keep coming up with new and more creative schemes to steal your money or valuable data. However, this new scam has the potential to outsmart all other types of fraud. The Better Business Bureau has already called it the most dangerous phone scam out there. So, if your own phone number calls you, never take the call. Simppeli ohjeistus. Jos sun oma puhelinnumero soittaa sulle, älä ikinä vastaa siihen puheluun, okei. Okay. Millä tavalla sitten sun voidaan huijata tässä tapauksessa, niin mä en tiedä, mutta eiköhän se kohta selviä meille. What's really alarming is that even if you have call blocking set up on your cell phone, scammers are still able to get around it. But more often than not, they don't even have to do that. Curiosity is human nature, and lots of people who've suffered at the hands of these criminals admit that they wanted to find out how it was even possible that their own phone number was calling them. Mielenkiintoista, elikkä vaikka sulla olisikin joku numeroiden blokkaaja käytössä, niin siltikin se ei pysytä näitä soittoja, plus yleensä probleema on se, että ihmiset on liian uteliaita, te vaan niinku mietit, että miten ihmeessä joku niinku voi soittaa sun omalla puhelinnumerolla käytännössä. Ja sitäkin sitä niinku vastaa, ja kun vastaa, niin kaikki on ohi mahdollisesti. So, what's in it for these criminals? Scammers are skilled psychologists and master orators, it's true. They can read you like a book, and use their silver tongue to talk you into giving them information about your phone account, and even your social security and credit card numbers. And if that's not what they want, then they're in it to insert fraudulent charges on your phone bill. Joo, eli tässä nyt on ainakin pari syytä, miksi varkaat kenties soittaa sulle tällaisia hämäriä puheluita. Eli yksi on totta kai se, että ne utelee jotain tärkeitä informaatio, pankkikortin lukee sun muita, että hei, missä asut? Annako sun pankkitunnukset sun muuta? No jos tää ei ole se syy, niin toinen voi olla myöskin se, että ne tavallaan niin kun hakee sulle kallista puhelinlaskua, eli ne soittaa sitä palvelusta, mikä laskuttaa minuutti kerrallaan tästä niin kun puhelusta. Eli ne vaan niin kun soittaa sulle, jättää puhelimen pöydälle ja antaa vaan ajan kulua, toivoa, että sä niin kun jätät puhelun päälle, ja siis sulla tulee niin kun iso puhelinlasku sen takia sitten. Onko sulle koskaan käynyt muuten niin, että sulle on soitettu jostain oudosta numerosta, soit yli vaan sekunnin ajan, ne lopettaa heti sitten, soita takaisin, ja sitten ei kuulu mitään, joku outo vastaa tai joku vastaava tulee niinku vastaan. Mä olen käynyt pari kertaa täällä joskus nuorempana, kun mä soitin tyhmästi takaisin, että vinkki teillekin, jos sulle tulee puhelusta oudosta numerosta, joka lopettaa heti puhelun, älä soita takaisin, tai se voi näkyä sun puhelinlaskussa isonakin summana. What cover story do scammers use? Typically, the bad guys calling you from your own number introduce themselves as representatives from your mobile provider. They start by informing you that somebody has hacked your account. Then, they ask you to verify a few things. This sounds so trustworthy and people are already freaked out at the thought of their account being hacked that they willingly give up their personal data. Joo, tässä lisää informaatiota, eli mitä peitetarinaa ne varkat yleensä käyttää, kun ne soittaa sun omasta numerostas, niin ne saattaa muun muassa esiintyä sun puhelinliittymätarjoana, että jos on vaikka DNA-käytös, niin soittaa niinku, että hei, Matti DNAta morjesta vaan, meidän tietojen mukaan sun tili on hakkeroitu, että hei, me tarvittaisi jotain varmistusta sulta, vaikkapa passia tai muuta informaatiota, mitä varkat kautta hakkerit voi sitten myöhemmin käyttää hyödykseen omissa rikoksissaan totta kai. So how can you avoid becoming a victim of this fraud? First and foremost, don't answer the phone. There's no way that you are calling yourself. No siinä on kyllä aika simppeli vinkki, elikkä jos haluat välttyä skämmeiltä, puhelinskämmeiltä, niin älä vastaa puhelimeen ainakaan silloin, kun sulla soittaa sun oma numero, jos näin käy koskaan ylipäätänsä. Mä en tiedä, mitä yleistä Suomessa ei välttämättä, mutta siis kuitenkin jos näin käy, niin älä vastaa puhelimeen muutenkin. Älä vastaa ikinä, niin sua ei skämmetä. Okei, rauha. Ja mä meinaan sitä, että sun pitäisi koskaan vastata puhelimeen, jos äiti soittaa sulle, sä muuten sitten vastaat oikeesti.
Mutta jos joku outo numero soittaa sulle jatkuvasti, niin kannattaa vähän miettiä, että ehkä se on puhelinmyyjä, tai ehkä se on joku varasta, ehkä se on joku sun kaveri, jonka numero sulle etukäteen on niinku tiedossa. Se voi olla kuka tahansa. Et kun joku soittaa sulle, älä heti pelkää pahinta kuitenkaan. Et se, että videon pointti, että niin kun, älä vastaa ikinä puhelimeen, ei, mutta siltikin on hyvä tunnistaa, että milloin on kenties niinku vaaratilanne ja milloin taas on niinku turvallista vastata. Toki aina ei tiedä, pitää ottaa ehkä riski tai olla ottamatta riski, sä päätät. Also, be extremely cautious about the information you're about to give anyone calling you. In some scams that were more popular in the past, it was enough for you to say the word yes to give criminals an opportunity to use your recorded voice in their frauds. That's why it's absolutely vital to take all the necessary steps to protect your personal information and your money from falling into the wrong hands. Joo, eli tässä myöskin mainittiin nopeasti tästä yes, a.k.a. kyllä huijauksesta, mikä oli varsinkin aiemmin suosittua, ja nykyäänkin kyllä tähän välillä törmää. Elikkä vinkki teillekin, jos sinulla tulee hämäräpuhelu ulkomailta, älä sano sanaa yes, eli kyllä. No miksi itte? No sen takia, että nämä varkaat voi käyttää sun äänitallennetta, mikä on kuitenkin, missä sanot yes, hyödykseen rikoksessa. Et esimerkiksi joku niinku pankki, jos kysytään jotain niinku varmistusta, ne pistää sun yes-äänitteen nauhalta toistumaan, ja pankki hyväksyy sen joissain tapauksissa. Okei, tässä varmaan on niinku jotain muitakin juttuja välissä, mutta kuitenkin sunin piirtein tapahtuu niinku noin, että älä sano yes tai kyllä oudoissa puheloissa. Et joku vaikka kysyy sulta esimerkiksi, niinku, onko nuutti puhelimessa, mä olisin heti niinku yes, ja sitten se oli niinku siinä. Varas onnistu tehtävässään, elikkä ulkomaat tulee puhelu, ne kysytään kysymyksiä, älä vastaa yes, eli sä tiedä, kuka se soittaja oikeesti on. Repeated call scams. Scammers are able to program special auto dialers so that they'll make repeated calls to your phone, but disconnect after just one ring. Of course, after some time, you'll get so irritated that you'll want to call them back and give them a piece of your mind. But before you dial that number in a fit of rage, think twice. Ja tästä tulikin se oikeastaan, mistä puhuin aikaisemminkin, eli scammerit soittaa sulle monia kertoja päivässä, antaa soida vaan kerran niin kuin tyylin sekunnin ajan, kunnes lopulta sä niin kuin suutut kenties, niin kuin, miksi toi sama tyyppi soittaa, ja lopettaa heti, ja sä soitat takaisin sinne numeroon. Ja siinä vaiheessa sä nielit syötiin, scammeri sai sut nalkkiin, eli älä soita takaisin, jos joku niin kuin soittaa, tekee koko tätä scammia, vaan sen sijaan blokkaa se numero kokonaan, niin eipä hän ainakaan tule enää soittoa sitä numerosta ollenkaan. Et se oli niinku siinä siltä osalta sitten, että näissä tapauksissa, kun sä blokkaat numeron, joka soittaa sulle usein yleensä kyseessä joko A, puhelinmyyjä, tai B, scammeri, ja kumman tasa blokkaaminen ei musta kovinkaan niinku aika huono juttu, että blokkaa numerot suoraan, jotka soittaa sulle jatkuvasti ja niinku lopettaa heti puhelun. Älä blokkaa äiti, älä blokkaa iskä tai kavereita, mutta blokkaa scammerit kuitenkin sun elämästä. Se tarvitse niitä ollenkaan. Hus, pois kaikki scammerit, eikö vain? Can you hear me? Scam. Well, this scheme isn't new, but people keep falling for it. A sweet-sounding lady calls you up and starts fussing with her headset. You're breaking up. I can't hear you. Hello. Can you hear me? For goodness sakes, do not say yes. Jaha. Et tässä on vielä tavallaan niin kuin yksi variaatio tosta yes-scammista, elikkä joku nainen soittaa sulle silleen niinku, nyt kuuluu, nyt pätkii, kuuletko sä mua, mut älä vastaa yes, älä vastaa kyllä, älä vastaa mitään niinku tälleen niinku myöntyvästi. Että oli niinku sama scammi oikeastaan kuin aikaisemmin, mistä puhuin tossa noin, mutta tietty versio vaan tästä. Aika ovella sinänsä, että varmaan moni vastaa yes oikeesti, kun joku vaan niinku random soittaa ja niinku kysyt kuuluuko, nyt kuuluu huonosti, joku niinku kaunisääninen nainen kenties, niin ehkä helposti vastaa yes, mut sulle vinkki, älä sano sitä yhtä sanaa. Ja se on kolmikirjaiminen sana, ja se on, mikä se sana on, kommentoi tonne alas. Ja voi pojat, tässä oli taas tällä kertaa muutama puhelinskämmi, ja myöskin keinoja, mitä sä voit selviytyä näiltä ja niin kuin välttyä. Että se on skämmättäisi jatkossakaan, jos se on skämmätty ikinä, niin huonompi homma, mutta kuitenkin nyt teet jatkossa, että mitä pitää tehdä kenties. Että näillä eväillä mennään eteenpäin, ja toivotaan, että skämmerit pysyy jatkossa kurissa, eikä onnistu skämmissä aika niin hyvin, että hei, jos sä pidit tästä videosta, jos omistat puhelimen, droppaa tähän videon tykkäys, tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä, muista, älä vastaa yes tuntemattomille, kun ne soittaa ja kyselee kysymyksiä, se ei oo vörttiä. Se olisi kuitenkin ensi video siihen asti, se ois moro! Yeah.
Yeah, I guess it's true that when they say the few won't make it, and best believe in that category, I found a placement. This was never for the money or the payment, this was simply for respect, and a fuck you to those who hate it. I've seen people come and go, that's the crazy part, and even my closest homies say